Mä laitan tämän esityksen otsikon tämmöisen kuin, että rakennetaan arktisuudesta suomalaiselle ruoalle yhdessä tarina, joka tunnetaan maailmalla. Ruoka-alan isoja trendejä on hyvä olo ja vastuullisuus. Suomalainen ruoka on ollut aallon harjalla. Aki tuossa alussa mainitsi, että 1980 jotain. Mutta me voidaan olla myös ylpeitä siitä, että me ollaan myöskin ollut tekemässä niitä aatoja. Mehän on aina tehty ruokaa tehokkaasti ja läpinäkyvästi, ja me on aina oltu hyvin eettisiä tuottajia. Meidän ruoka on aina ollut turvallista ja tulee olemaan vastaisuudessa. Suomalainen ruoka on puhdasta. Mä kerron nyt teille, mitä tämä arktinen ruoantuotanto ja ruoka on. Minkälaisista ajatuksista se on kehittynyt, miten se on määritelty ja minkälaisia viestinnän työkaluja yritykselle on tehty. Näistä aineksista uskon, että syntyy se tarina, jonka te sitten yrittäjät voitte täydentää omilla hienolla tarinalla. Tuonne yläkulmaan mä laitoin pienellä tämän Jaanan esittelemään, nopeasti esittelemään arktisen taustaselvityksen, joka on aikanaan syntynyt Ruokatiedon hallituksessa, siis idea siitä, ja siellä on Ruokatiedon hallituksessa mietitty sitä, että kuinka suomalainen ruokaketju voisi menestyä maailmalla, mitkä voisi olla niitä argumentteja, joilla maailmalla lähdetään. Maa- ja metsätalousministeriöstä saatiin rahoitusta tämän taustaselvityksen tekemiseen, ja sinne on koottu meidän kasvu- ja luonnonolosuhteista vahvuustekijöitä ja otettu esimerkiksi muutamia meidän kannalta keskeisiä raaka-aineita, joissa tämä meidän hieno tuotantotapa näkyy. 2016 me saatiin Ruokatieto, Luonnonvarakeskus ja Antti Lauslahden Reilo.fi saatiin EU-rahoitusta EU-maaseudun rakennetukirahastolta. Saatiin hankerahaa ja tehtiin tämmöinen tiedonsiirtohanke. Ideana oli se, että työpajoissa, seminaareissa verkostoidutaan suomalaisten yrittäjien kanssa ja rakennetaan yhdessä sitä, tehdään todeksi se arktinen ruoka ja ruoantuotanto. Kehitetään yhdessä viestinnällinen konsepti niin, että se on suomalaisten yritysten käyttämässä. Ja totta tosiaan näiden 3 vuoden aikana meillä on työpajoja, seminaareja. Meillä on rakennettu nettisivut, josta tästä nyt tässä näette yhden kuvan. On verkostoiduttu, tehty podcasteja, videoita, erilaista jakomateriaalia, esitteitä, mutta on syntynyt myös lehtijuttuja ja radiohaastatteluja. Mitä se arktinen ruoka on? Mä aloittaisin tällä tavalla, että arktinen konsepti kokoaa yhteen tämän ruoan tuotannon menestystekijät. Eli kun ruokaa viedään ja sitä tarjoillaan tai siitä puhutaan erityisesti ulkomaalaisten kanssa, on kaikille eduksi, että meillä on yhteinen tarina. Me puhutaan samalla kielellä, meillä on yhteiset samat sanat. Mä verrataan Suomea vaikka varmuun ruokamaihin, kuten vaikka Italiaan tai Ranskaan tai vaikka Sveitsiinkin, niin aina ihmisille tulee jotakin mieleen, mutta Suomesta ei ehkä välttämättä juuri mitään. Ainakaan niin, että meidän suomalaiset yritykset kertoisivat siitä samalla tavalla. Meistä ehkä muistetaan vaikkapa meidän korkea teknologinen osaaminen, mutta ei niinkään ruokaan ja ruoantuotantoon liittyvä osaaminen. Eli tämän konseptin tavoitteena on rakentaa mielikuvaa Suomesta tämmöisenä puhtaan ruoantuottajana ja myös kiinnostavana ruokamaana. Ja toisaalta
sitten tämä konsepti tavoitteena on vahvistaa yrityksen omia brändejä tai halua mennä toisten tuotteiden ja brändien markkinoinnin ohi tai yli, vaan olla ennemminkin niin kuin täydentävällä elementtinä. Että tämä määritellään näistä tuotanto- ja kasvuolosuhteista, puhtaasta vedestä, puhtaasta maaperästä, puhtaasta ilmasta ja meidän ehkä eksoottisistakin 4 vuoden ajasta. Meidän ihanasta, valoisesta, kiinkeän kasvukauden kesästä, mutta myöskin talvesta, joka monelle kaukaisemman maan ostajalle voi olla aika hämärä asia, että kuinka siellä teidän pimeässä ja kylmässä talvessa ne voi kasvaa vaikkapa sitä kauraa, josta te niin paljon. Arktinen ruoantuotanto syntyy myöskin suomalaisesta osaamisesta ja meidän halusta tehdä laatua, osaamisesta, jota me on tehty pitkäjänteisesti ja joka on korkealaatuista ihan sieltä alkutuotannosta sinne viimeiseen pellolta pöytään lopputuotteeseen. Meillä on hyvin ainutlaatuinen yhteistyö tämän ketjun sisällä ja siellä on mukana myöskin meidän luotettavat viranomaiset, josta esimerkkinä vaikkapa Evira, joka on tässä viime vuosien aikana erityisesti tukenut yrityksiä näissä viranomaisasioissa. Näistä kaikista argumenteista, mitä tähän on kirjattu, niin näistä kaikista meillä on faktaa. Tämä ei ole keksittyä juttua tai mitään markkinointimiesten höyppää, vaan näistä kaikista meillä on kova faktaa. Tässä tämä aktiivinen konsepti on kiteytetty tämmöiseen englanninkieliseen kuvaan sanoihin Arctic, Unique ja Straightforward. Voisi sanoa, että suomalainen ruoka on tinkimätöntä, rehtiä ja ainutlaatuista. Tinkimätöntä sillä tavalla, että meidän luonnonolosuhteet vaatii aikamoista raukaista osaamista ja jättiä työotetta niin alkutuotannossa kuin sitten siellä ruoanjalostuksessa ja niissä innovatiivisissa lopputuotteissa. Meidän 4 vuoden aikaa luo aika ainutlaatuiset kasvuolosuhteet, joissa laadukas sato sitten aikanaan kypsyy puhtaasti luontoa kunnioittain ja tutkitusti ainutlaatuiseksi. Esimerkkinä vaikkapa meidän kaura tai kumina, joista 90% menee vientiin. Me osataan kesyttää nämä meidän arktiset olosuhteet sillä tavalla, että meillä täällä voi valmistua herkullisia tuotteita ja me voidaan kertoa siitä läpinäkyvästi pellolta pöytään. Nämä monen kertaan mainitut puhdas vesi, maaperä ja ilma voidaan kiteyttää myöskin tämmöisiin valokuviin. Hankkeessa on synnytetty valokuva pankki ja englanninkielistä tekstiä siitä, voin sanoa, että markkinoinnillista, mutta faktoihin perustava tekstiä siitä, että mitäpä vaikka meidän mahtavat vesivaramme käytännössä merkitsevät. Miten meidän puhdas maaperä, mitä esimerkiksi talven routa tai lumi tekee meidän maaperälle. Kuinka Suomen ilma on yksi Euroopan puhtaimpia. Ja edelleen meidän 4 vuoden aikaa, pitkä talvi. Tässä on aivan ihana talvinen kuva. Tai kesä, intensiivinen kasvukausi. Ihan erityisesti mä haluaisin mainita tänne kohtia faktoja tästä, mistä ministerikin mainitsi, niin tästä eläinten hoidosta. Voisi ajatella, että yksittäinen viejäyritys voi kertoa omista tuotantotavoistaan, miten heillä vaikkapa eläimiä hoidetaan tai miten
heillä ei käytetä antibiootteja tai kuinka suomalaisessa vaikkapa kananmunassa on niin vähän salmonella, että meillä voi syödä raakaa kananmunaa. Se ei riitä. Me olemme vielä parempia. Meillä on koko pitkä tuotantoketju siitä alkutuotannosta vaikkapa pitkäjänteiseen Eviran työhön, ruoan puhtaudesta ja turvallisuudesta, niin se on kaikki osa sitä, mistä me voidaan olla ylpeitä. Tässä on nyt luetettu tällaista materiaalia, mitä Jaanakin tuossa alussa mainitsi, että mitä materiaalia meillä on tässä hakkeen aikana tuotettu. Ensinnäkin meillä on nämä nettisivut, aatikutupinnat.fi, jonka kohderyhmänä on ollut ennen kaikkea pk-yrittäjät Suomessa. Materiaali on taas suomenkielistä, mutta siellä on myöskin materiaalia englanniksi. Se on tuotettu brändikäsikirja, mä laitoin tähän hipsukoihin, koska tässähän ei ole tarkoitus rakentaa brändiä perinteisessä mielessä, vaan enemmänkin antaa niitä aineksia, joiden kautta kannattaa edetä. Meiltä löytyy videoita. Yhdessä videossa on tekstitykset englanniksi ja kiinaksi. Meillä on diapokkia, valokuvia, toteemeja, joista tässä nyt esimerkkinä nämä kaksi. Ja sieltä löytyy linkkejä tutkimuksiin, joita voi itse kukin sitten löytää hyväksi katsomalla. Tässä esimerkkinä lukeen ottamista valokuvista, jossa tismalleen samasta kohdasta on otettu valokuva eri vuoden aikoina. Tai tässä vaikkapa yksi toteutus, tämmöinen messuseinäke, jonka alle voisi kuvitella, että aika moni yritys voisi mennä ulkomaisilla vientireissuilla. Arktisuus on meillä siis selvästi kilpailutekijä. Ajatus siitä, että siis arktinen ruoka tai ruotoutot olisi jokinlainen oma brändi, niin ei siis ole. Vaan tämä arktisuus on enemmänkin tämmöisen Suomen maakuvan ja yritysten omien brändien välissä. Kaikki meidän suomalaiset yritykset ponnistaa Suomen maakuvasta, jota me toivotaan, että me voitaisiin tällä lailla tällä arktisella konseptilla niin vahvistaa. Myös sillä tavalla, että Suomi on ruoantuotannon ja ruoan maa ihan samalla tavalla vaikkapa ja lähempänä Rövenessinä joku Sveitsi. Yritykset voi käyttää tätä materiaalia sellaisenaan, osana omaa materiaalia, vaikkapa yhteisosastoilla, mutta se voi kerätä myöskin täältä haluamia faktoja, joita sitten hyödyntää ja ehkä kääntää sitten itselleen relevanttien kielen. Mutta sanat ovat täällä ikään kuin valmiita. Parastahan tässä on ollut se, että tämän 3 vuoden aikana, mitä tätä hanketta on pyöritetty, niin tarina on selvästikin alkanut elää omaa elämäänsä. Arktisuudesta kuulee aika monissa yhteyksissä. Tai pohjoisuudesta. Aika monet yritykset ovat ottaneet yrityksen nimeensä tämmöisen arktisuuden tai pohjoismaisuuden. Aika paljon löytyy tuotenimistä, löytyy yritysten valokuvista, siis tavasta siitä tavasta, jolla he ottaa valokuvia ja esittää asioita. Sitä löytyy myös juhlapuheista, sitä löytyy ministerin puheista, sitä löytyy myöskin median puheesta. Eilen viimeksi City.fi-julkaisussa puhuttiin suomalaisista yrityksistä, jotka tämän arktisuuden ja pohjoisten luonnonolosuhteiden turvin etenee maailmalla. Esimerkkinä, mikäs yritys siellä olikaan esimerkki? Kolme yritystä on asuttu siellä esimerkiksi. Lukekaa se. Ryhne Vohde nyt tammikuussa on Suomelle iso ponnistus ja ymmärtääkseni me
kuullaan tänään, miten arktisuus tulee näkymään täällä Suomen valtavalla osastolla Euroopan suurimmilla kuluttajamessuilla. Talousaikana mä oon tuossa klinikalla kertomassa ja vastaamassa teidän kysymyksiin. Meidän folderissa löytyy jonkin verran materiaalia ja lisämateriaalia saatavissa tuossa klinikkapöydällä, että tervetuloa kuulemaan.